nopena ku haamu. Pisti miettii vitu tarkasti, pitäiskö ryhtyy rap-artistiks. Otin loparit, ilmoittaudut työttömäks, meni himaa rustailemaan riimejä, kun sain eka kohta massit. Sijoitin ne kaljan ja studioaika, pitää sanoa tää nyt, ennen kuin oot kaiken menettänyt. Et tajuut sit ajois, mitä sen mitä on, mä heitin kaiken pois. Venän himas luovii kausia, katon ihan liikaa televisio, ikävysty masturboi liikaa. Joka päivä kävelee kirjastoon ja massit riittää just sille, ettei tarvis syödä oma paskaa. Lisäks velat kasvaa, velkojat tietää vittu hyvin, että on 4. päivä rahaa. Siis mä oon harkinnut kaupungin vaihtoa, aina kun tile tippuu toimeentulotukea. Lähden dokaamaan Lohjalle, pitäis sanoa tää nyt, ennen kuin oot kaiken menettänyt. Et tajuut sit ajois, mitä sen mitä on, mä heitin kaiken pois. Vittu mitä haaskausta, vittu mitä haaskausta, vittu mitä haaskausta. Pitää ottaa elämä kiinni. Pitäis löytää elämästä tarkoitus, edes jokin näköinen kiitopiste. Sillä joten olla lisää ikävystymistä. Se ettei saa elämää, niin mitä merkitystä? On suomalainen, jolta työt on vienyt kiinalaiset. On rumpali, jolta työt on vienyt rumpukoneet. Eli homma on niin järjestetty, et mut on systeemistä ulos heitetty. Korvattu koneella ja halpa työvoimalla. Kun ei oo suhteita, toivoton on taivaalla. Silti pitäis löytää jokin merkitys, siksi valita tässä elämätöntä elämää. Valita tässä elämätöntä elämää. Valita tässä elämätöntä